Nimittäin kuvattiin tuossa äsken, kun Apassi teki Apassille haasteohjelmaa. Ja sitten kun on lähdössä yövuoroon sitten, niin ajattelin, että tässä nyt oli vähän aikaa, niin katsottiin yksi filmi. Ja tämähän oli lyhyt filmi, ja mä puhun Commando Ninja-filmistä. Jep, eli puhutaan vähän samanlaisesta hengenheimolaiselokuvasta, josta muistatte 2015 ilmestyi YouTubein semmoinen elokuva kuin Kung Fury, jossa sitten oli tämä David Hasselhoffin helvetin laadukas musavideo, se sai aikamoisen kulttisuosio. Ja sen jälkeen alkoi tämän tyylisiä juttuja tulemaan. Kyllä sitten. Alkoi tulemaan. Tämä oli 2018 vuodelta. Joo. Ja siis niin kuin, vähän niin kuin tämmöisiä tämän tyylisiä juttuja, mitä mekin ollaan tehty ja sitten. Kyllä. Ja siis niin kuin, kyseessä leffanajan ohjaus Benjamin Combs-niminen tyyppi. Joo, ilmeisesti ranskalainen tyyppi, mitä tuossa vähän making offia katsottiin. Ja ihan niin kuin muutama vuosi sitten, kun tämä tuli, ennen kuin tämä tuli, niin mä muistan, että tämä nimi pamahti huulille sen takia, että ne haki julkista rahoitusta. Mm. Ne oli tehnyt tosi hienon trailerin siihen, mutta mulle jäi sitä trailerista semmoinen käsitys, että vittu, tämä on joku tämmöinen Kung Fury-juttu taas. Joo, se oli Kickstarter-rahoitus. Ja niin kuin sanottiin, että niin kuin tohon aikaan niin kuin justiin se, kun tuli Kung Fury, niin oikeastaan ensin, tuliko Iron Sky ensin? Iron Sky tuli ensin, niin. Sitten tuli Kung Fury ja nämä kumppanit. Joo, perässä. Siis mun mielestä Iron Sky vähän niin kuin loi tätä tietä tämmöiselle yhteisrahoitukselle, tämmöiselle niin kuin överiksi vedetylle. Joo, ja siis niin kuin jotain armottomasti niin kuin parodioi muita elokuvia. Siis silleen, ja oikein alleviiva, että se on komedia, mitä ne tekee. Onko sille genrelle mitään nimeä, mutta sanotaan överipastissi. Niin, joku, se joku tämmöinen voisi sanoa. Joku semmoinen. No mutta anyway, Commando Ninja siis tosiaan 2018 vuodelta ja ohjannut se Benjamin Combs. Joo. Ja tämä kertoo Commando Ninjasta. Että siis tässä on Commando juoni periaatteessa. tyttö niin kuin kidnapataan, mutta sitten tähän on laitettu vähän aikamatkustusta ja ninjoja mukaan. Joo, tyttö kidnapataan ja sitten tosiaan se alkaa Vietnamissa. Mm. Ja sitten tässä on paljon flashbackkejä tällä, että hyvin löyhästi tämä noudattelee siis sellainen kommandon juonta, mutta sitten tähän on niin kuin varmaan ohjaajan kaikki, niin kuin, mitä sen mielestä on kaikki siistimpiä juttuja kasarifilmeistä, on otettu tähän. Siinä on ainakin Predatoria oli, Mad Maxia oli. Terminaattoria. Kyllä. Robocopia, sitten Commando tietenkin. Joo. Revenge of the Ninja. Revenge of the Ninja. Se kattotappelu oli käytännössä ihan suoraan. Joo. Joo. Ja sitten oli huomaavina siis homage ja sitten myös niinku tämmöiselle vähän nollapudietenkin ninja-filmelle. Esimerkiksi tämä Karvispuhelin. Joo, se oli Godfrey-elokuvasta. ja sitten myös niinku Back to the Future oli vähän, siellä näkyy se almanakka ja tällainen. Ja sitten tässä oli myöskin Angry Video Games Nerdia, Juli, niin Power Glove, jos sä tiedät, mitä puhutaan Power Glove. Power Glove oli siinä, että niinku, joo, sekin oli otettu siihen mukaan. Niin. Että vähän niinku semmoinen, en mä tiedä, niinku. Siis ensinnäkin mennään hyvät puolet. Joo, Elokuvan kuvanlaatu on ihan vitu hyvä. Mm. Siis se on oikeasti, se näyttää siltä, että se olisi 80-luvulla. Joo. Kuvattu ja sitten se olisi tänä päivänä laitettu niinku kuva niinku parempaan laatuun. Ja se näyttää siltä. Se mikä tässä niinku luo myös tätä tuotantoarvoa tosi paljon, että ne on jostain hommannut jotain tämmöisiä matkailu- ja räjähdystiekkö, stockfotokeja ilmeisesti. Mm. Ja se on aika sauvattomasti leikattu kyllä tähän leffaan mukaan, että niin siis tulee sieltä, wow, että mitenköhän ne on tuon kuvan, sitten se alata miettiä, ei ne ole kyllä itse kuvannut. Mm. Tämä on jostain muualta otettu kyllä. Että ne, se on niin kuin ihan positiivinen juttu. Sitten veriefektit oli hyviä. Hyviä oli. Ja sitten mun mielestä hyviä toimintakohtauksiakin oli aika armottomasti, esimerkiksi Bloodsportin se reenikohtaus, niin se oli ihan niin kuin tyylimusiikkeja myöten niin kuin ihan niin kuin suoraan otettu siitä. No, näyttelijän suorituksesta ei nyt varmaan tarvitse puhua, mutta sen tarvii antaa positiivista, että tämä pääosa henkilö oli kyllä tosi lihaksikas kaveri. Ja jotenkin näköistä karismaa ja semmoista. Vähän oli Jason Momoan ulkomuotoa. Vähän näytti Jason Momoalta kyllä toi äijä kyllä kieltämättä. Ja sitten oli tämä vitsinjakko, joka heitti rasistisia vitsejä. Mm. Ja sitten oli tämä Super Mariolta näyttävä Terminator-robotti. Ja siis, okei, siis kaikki tämä niinku kuulostaa tosi hauskalta, mutta niinku mun mielestä tässä just näissä Kung Fuissa ja näissä se Iron Sky, se idea on, tai siis mennään mokaan siinä, että on liikaa. Sitä tehdään liikaa. Niin, se lyödään, mätätään kaikki siihen samaan. Ja sitten kun se leffa kestääkin sen yhtäkkiä sen tunti 10, mitä tämä niinku kesti. Niin. No itse asiassa ilman lopputekstejä niin 1:30. Niin. Mutta siis se tuntuu pitkälle. Viimeinen vartti. Niin. Ja silloin niin kun sä alat ymmärtää, niin kun viimeisen vartin aikana tulee selväksi, että
nyt on vähän liikaa. Joo, ja sitten kun tuotiin aikamatkustusjutut siihen mukaan, niin sitten tuli niinku... Niin, siis se, että niinku sä viimeisellä, niinku viimeisen 10 minuutin sisään sä alat tuomaan uusia elementtejä siihen, niin se tuntuu, että okei, hei, mitä... Se olisi pitänyt ehdottomasti päätyä siihen niinku kattotappoon. Niin ja nimenomaan. Siis silloin, kun siinä ei ole, niinku, siis se, tämmöisessä elokuvassa yveripastississa on ongelma se, että pistetään paljon ideoita samaan pakettiin, joo, niin eikä kuitenkaan, ei välttämättä niin kuin ole kauhean kiinnostettu tämmöisen niin kuin koherentista tiedätkö, niin kuin tarinan kuljettamisesta. Niin. Ja tässä ei todellakaan oltu siitä kiinnostettu, vaan lyödään nämä suosikkikohtaukset ja siistejä one-linereita. Itse asiassa ei ollut kyllä kauheasti hyviä varmaan, että tässä vähän semmoisia hömppiä ja hassuja, mutta niin kuin... Mutta se huumori mun mielestä tulee etenkin niistä toimintakohtauksissa, jotenkin niissä verikohtauksissa, koska se oli vedetty niin överiksi ne verikohtaukset, että sitä niin kuin lensi litratolkulla, silleen, että tehtiin semmoinen pieni naarmu käteen, niin... että, siis, että se huumori tuli niin kuin enemmän siitä. Mutta tätä ei ollut onneksi sillä lailla vedetty ihan niin, kuin niin läskiksi kuin esimerkiksi Kung Furia. Että... Siis paljon parempihan se oli kuin Kung Furia. Mm. Eli se, mikä häiritsee mua Kung Furissa tosi paljon, on se, että niin kuin siinä on vielä enemmän näitä övereitä ideoita ja vielä enemmän. Ja siis sekin oli positiivista tässä, että tämä ei ollut kuvattu green screenillä. Joo. Ehkä yksi tai kaksi kohtausta. Että tämä oli sentään oikeassa lokaatiossa kuvattu, esimerkiksi hiekkakuopalla ja siellä jossain meksikolaisen näköisessä talossa. Ja sitten ja... vähän Vietnamin näköisessä juen varrella. Niin. Että niinku se mikä tosiaan tekee niinku justi tästä niinku sakelin helvetin Kung Furista, niin siis tosi vaivaannuttava, koska se on niin green screen. Joo, tehty, niin mutta, on, niin on. Niin. Joo, ja sitten niinku tässä ei ole läheskään 80-luvun alle läheskään kaikki efektit ei ollut tässä tehty niinku CGI. Ei ollutkaan. Että tässä oli paljon oikeasti hyviä gore-kohtauksia, hassuja gore-kohtauksia. Joo, ja sitten esimerkiksi se kommandokohtaus, kun se meni sinne palatsiin, niin mun mielestä ne verikohtaukset oli tosi hienoja. Siellä oli semmoisia kohtauksia, missä se ampui niinku kaukaa, niinku verta lenteli. Ja, se oli niinku, ja näki ihan selvästi, että ei ollut muuten tehty tietokoneella. Niin oli varmaan ollut käytössä samanlainen semmoinen Squibikone, mikä meillä oli tuossa länkkärijaksossa ja noissa. Että niillähän saa kyllä hyviä. Ja kunnon veripumput oli käytössä. Että siitä täytyy aina nostaa kyllä hattua. Kyllä. Joo, kyllä ei veressä kyllä säästelty. Mutta... Ja hei, musiikit oli tosi oli, hyvät. Joo, siis musiikit oli hyvät. Eli ainakin muun muassa suomalainen Flash Arnold, joka on meilläkin tehnyt tuota videokoppiin sen tunnusmusiikin, niin oli tehnyt tähän musiikit. Se oli se alkutekstimusiikki esimerkiksi. Ja muutenkin tosi sopiva. Selvästi on niin kuin otettu niin kuin, tiedätkö, niin kuin ihan esikuvaksi just Bloodsportin musiikkia ja Commandon musiikkia. No se tuli sieltä kyllä ihan selvästi. Kyllä ihan selvästi, mutta joo, se oli hyvä. Ja sitten sekin täytyy sanoa vielä, että me luultiin alun perin, että tämä on ihan oikeasti jenkkiläinen leffa, mutta ei ilmeisesti. Ilmeisesti mä vähän veikkaan, että se on Kanadasta sieltä. Quebecin alueelta, ranskankieliseltä alueelta. Ranskaa se puhuu siinä kyllä. Että, ja siis mä olin katsovina, siis tämähän on tyhmästi dupattu. Siis, mä ajattelin, että se on chocolate. Se on niin kuin tahallaan, mutta ilmeisesti sitten vahinko tullut. Mutta niin kuin siis, joo, että siis niin kuin, mä aloin parissa kohdassa kiinnitty huomata, puhuukohan nämä englantia ollenkaan. No ei ilmeisesti, että kai tämä alun perin puhuu sitten ranskaa sitten, ehkä. Joo. Hieno kanne kyllä. Tässä on hienot kannet ja täytyy sanoa, että tämä on, tilasin Vinegar Syndrome, tämä on tämmöinen kuin ETR Media, ilmeisesti niitä joku uusi tytär julkaisi ja Commando Ninja. Tässä on saakelisti subtitleja, mutta ei suomeksi kyllä. Tässä on jopa venäjän kielen duppaus. Ja sitten oli tunnin pituinen Making of Commando Ninja, mitä me emme nyt katselleet. Mutta kyllä se olisi kyllä mielenkiintoista nähdä. Joo, täytyy. Ainakin se alku näytti siltä, että niin kuin sehän luetteli ne leffat, mistä vaikutteet kyllä oli tullut. Ja... Joo, näkyy olevan miehellä myös vaikuttava VHS-kokoelma, että se kannattaa katsoa kyllä. Niin. Ja heti jos... se... Niin, niin. Mä tykkäsin myöskin siitä kohtauksessa, missä se likka pelasi 8-bittistä Nintendoa siinä. Kyllä. Ja sitten mitä julisteita sillä tytöllä oli jo tohon aikaan. Niin kuin Ninja Condominationia ja sitten oliko Ninja, Amerikan Ninja ykköstä ja sitten muutenkin Cannonin julisteita oli seinät täynnä. Mutta kyllä on kyllä nuorella 8-vuotiaalla tytöllä kyllä hyvä maku. On. Ja kyllä ei käy niin kuin epäselväksi, että mikä tämän ohjaajan suosikki juttuja on ollut kyllä lapsuudessa ja varmaan vielä tänäkin päivänä. Mm. Jos sä haluat katsoa tämän leffan, niin se löytyy YouTubesta. Mä pistän linkin tuohon johonkin tähän ruutuun. Niin joo, se löytyy kokonaisena. Kokonaisena löytyy tämä, että jos haluat hommata sen, niin se löytyy sieltä ainakin Vinegar Syndrome. Mm. No, Andres, loppusanat ja tähdet sitten. No, loppusanat kuitenkin jäätiin positiivisen puolelle. Paljon parempi tämä oli kuin Kung Fury tai Iron Sky, koska ne on kuitenkin niin lähimmäiset, mihin niin kuin haluaisi verrata.
Joten mä annan tähtiä tälle 2,5 kappaletta. Mä olisin voinut antaa 3,5 kappaletta, jos se viimeinen 10 minuuttia olisi niin kuin edes pidetty pois. Niin. Mm. Joo, mä oon ihan samalla linjoilla tämän arvosanan kanssa, 2,5 tähteä. Ja niin kuin, siis mä toivoisin niin kuin vähän niin kuin paremman rakenteella sitä tarinaa, joo. Ja ei tarvinnut ihan kaikkea siistejä juttuja. Joo. Esimerkiksi sekin oli tyhmä juttu, siis muista kun oli, nähtiin flash, niin tässä oli hirveästi, siis varmaan yli puolet elokuvan kestoksesta oli flashback. Se kun oli viidakossa ja sitten se oli se dinosauruksia sieltä. Okei, tää on vähän out of place, niin kuin, niillä on hieno dinosauruspuku kyllä, mutta niin kuin. Niin ajattelin, että me käytetään nyt. Niin, että vähän nyt ehkä niin kuin, en se, tiedä. Se oli joo, mä en ymmärtänyt, miksi ne dinosaurukset piti siihen lykkiä. Niin, tai jos tekee, niin tehkää se esiin kuin kunnolla sitten. Tai joku, että ei sen tarvitse sanoa, että you fucking dinosaur poops tai jotain tämmöistä. Eikö mitään sellainen, you fucking commie dinosaur. Joku tämmönen. Tämmönen. Yksi äijä vihasi niin paljon kommareita, että kaikki oli komia. Niin. Mutta 2,5 varmaan riittää tästä ja niin se varmaan siitä riittää. Kiitoksia, että jaksoit katsoa ja se on seuraavan kertaan sitten moro! Ja ei, ottakaa kanava haltuun. Niin, kanava haltuun, eli tilaa kanava ja pistä kommenttia, jos tuli kysymystä. Commando Ninjasta, me vastaamme.